Takana Timo ja Toteve 14. Ihan perusmaalaukset, laatotukset ynnä muut kaikki, oikeastaan kaikki remontit, mitä on niin kuin taloihin liittyvät, että ulkomaalauksesta sisäremontteihin. Oikeastaan just se kylpyhuoneen remontit ja laatotukset, että se on ollut kaikista mukavia. Totta kai kaikki muukin menee, mutta mieleisin työ. Mitähän näitä nyt on, kun kaikki on oikeastaan ollut että sen sillä mieleisiä, että ei sitä osaa oikeastaan valita edes. Opettavainen ja oikein mukava ala. Itse tykkään tapetoinnista. Se on ehkä semmoinen, että mulle mieluisa. Mä oon työharjoittelussa tehnyt ton toisen tapetointinäytön, niin se oli vähän semmoinen erikoisempi, että siihen tuli ikkunoita ja muuta, että se oli semmoinen vähän erilaisempi. Se on aika haastavaa fyysisesti. Että fyysinen kunto tarvii kyllä olla aika hyvä, että se jaksaa tehdä.